Hyvää kaikille. Mun nimi on Laura Tuominen ja mä työskentelen julkisten ja hyvinvointialojen liitossa. Ja tietenkin tänään, kun on tämä hallituksen leikkauspolitiikan ja kuristamisen vastainen ihmistarhamielenosoitus, niin on aika vaikea yksilöidä, että mikä on työntekijöiden näkökulmasta ehkä keskeisin esiin nostettava asia, koska tässähän on nyt aika paljonkin. Erityisesti eilen tullut vielä tämmöisiä hallituksen hyvin yksipuolisia linjauksia, millä pyritään työntekijöiden asemaa heikentämään. Mutta oikeastaan se, mitä tässä varmaan ihmiset, jotka näissä häkeissä tänään on, niin pystyy omakohtaisten kokemusten kautta jakamaan enemmän, niin mä ehkä nostaisin nyt esiin tämän periaatteellisen kysymyksen, mikä näissä hallituksen eilisissä ulostuloissa oli jotenkin tämmöisen järjestäytyneen ja sopimusyhteiskunnan periaatteisiin liittyvän perinteen näkökulmasta aika ongelmallista. Eli nyt tämä koko kuvio, kun ensin on yritetty saada yhteiskuntasopimusta aikaiseksi, ja tässäkin tämä asetelma oli koko ajan se, että hallitus oli oikeastaan päättänyt sen, että yksikkötyökustannuksia on alennettava 5%, ja tämän tulee olla sitten neuvottelujen ja sopimuksen tulos. Niin tämä nyt ei ollut ehkä ylipäänsä neuvotteluasetelmana kauhean tasapuolinen tälleen ammattiyhdistysliikkeen näkökulmasta. Ja nyt tämä sitten näyttää jatkuvan vielä konkreettisemmin eteenpäin tämmöisenä yksin sopimisena, eli ei edes muodon vuoksi halutakaan tuottaa tähän minkäänlaista tämmöistä yhteistä sopimista, vaan hyvin pakottavalla lainsäädännöllä tehdään sitten myöskin aloitteita siihen, että käytännössä ei olisi myöskään mahdollista esimerkiksi sopia paremmin kuin mitä lakiin on kirjattu. Ja tänä aamuna muun muassa Elinkeinoelämän keskusliiton Jyri Häkämies aamutelevisiossa kiitteli näitä hallituksen esityksiä siitä, että koska on poikkeukselliset ajat, niin tarvitaan myös tämmöisiä poikkeuksellisia linjauksia, jotka ehkä ei noudata sellaista perinteistä yhdessä neuvottelemisen ja sopimisen tapaa. Niin oikeastaan itsellä tuli kyllä enemmän mieleen se, että tämä suomalaisen sopimisen kulttuurihan on oikeastaan osittain ihan poikkeustilanteesta lähtöisin, että aikanaanhan ylipäänsä ammattiliitot tunnustettiin sopimusneuvotteluosapuoleksi talvisodan aikana. Niin tuntuu myös hieman omituiselta, että tässä yhteiskunnallisessa tilanteessa sanotaan, että nyt tällä hetkellä oli jotenkin niin poikkeuksellinen tilanne, että tästä asetelmasta pitäisi ottaa sitten todella iso harppaus taaksepäin. Että itseäni ainakin kiinnostaisi tietää, että mikä tässä yhteiskunnallisessa tilanteessa on nyt niin poikkeuksellista, että esimerkiksi ammattiliittojen sopimusoikeuteen halutaan näin voimakkaasti puuttua. Tällä kuitenkin on tuettu sitä aikanaan, että yhteiskunnassa on ollut vakautta ja myöskin, että on voitu löytää sellaisia konsensuksia työntekijöiden ja työnantajien välillä, jotka on tuottanut myös työrauhaa. Ja tässä olisi monia muitakin asioita, joihin voisi ja pitäisi puuttua tässä puheenvuorossa, mutta koska tämä on tämmöinen open mic tilaisuus, niin ajattelin nostaa vain tämän yhden asian nyt esiin, mitä itse ainakin olen kovasti nyt pohtinut, että miksi tällaisia linjauksia halutaan nyt tehdä ja niin kuin näin voimakkaalla symbolisella painotuksella myös. Ja jossain vaiheessa arvoa taukoa.